Hirvi. Hampaaton läski on syömässä täällä nyt extra kananuketit. Ja täällä on boilerin lihaa peräti 44%. No niin, tuossa minä niitä tuolla uunissa lämmähytin. Joten otetaanpa siitä nuketti huorukkaa ja annetaan sille vähän glow chopia ensin, ettei ien pala. Ihan on hyvänmakuisia nukettia. Ihan mehevääkin. No sisältä. Tuo päällynnehän tuossa on aika kuivaa, mutta kun leivitetty, mutta sisällä on ihan mehevyyttä. Kyllä ei taas veke tiedä, mitä menettää. Joo, ei ollenkaan pöllempi. Nämä löytyy siitä Riisman pakaste hyllystä. Tässä on kokeilla pistää vähän karhusoosia tupla valkospulilla nuketin päälle. Okei, hyvin toimii. Pieni potku ja valkospuli siihen. On muuten hyvin täyttäviä nämä. En kyllä jaksa kaikkia syödä lähellekään. Olihan tässä 0,5 kiloa kuitenkin. Se ei ole jämäkkää tavaraa. Sitten kannattaa, jos näitä ostatte, niin jotain soosia päälle plöröitellä. Nämä tuli uunissa hyvin nopeasti, ohjeen mukaan 12 minuuttia. Ei muuta kuin nukettikaupoille vaan.
kyllä nämä nyt voittaa ne. Ne kananuketit, mitkä ei ole siellä pakasteosastolla, vaan ihan kylmähyllyssä, niin kyllähän nämä nyt on parempia. Rupeaa pikkuhiljaa tökkimään. No, jääpähän iltapalaksi. Ihan ähkyyn kuitenkaan vetää. Iskee sitten pian väsyy. Ei vittis päivällä nukkua. Joo, eiköhän tuo... Tuo nyt tälle syönnille riitä. Joo, oikein maukkaat olivat. Minä annan tälle arvosanaksi 4,5/5 peräti. Mutta jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otetaan vähän punaista maitoa. Tekivät sen höpyä. Noin, mukavat päivät. Se on mordonkin.